Minä olen nykyään näppäimistö- ja hiiripelaaja. Ja olen pelannut aika lailla kaikkia pelejä näppäimistöllä ja hiirellä viimeiset puoli vuotta. Ihan ekana mä otan normaalin matsin Skywarsia näppäimistöllä ja hiirellä, jotta te näette vähän, että kuinka paljon gameplay tulee eroamaan. Toivottavasti ei tule prestigejätkiä tai muita hikisiä. Toi hyvä, kun toi yksilö tonne sweat alert. Mikä helkkari tuolla prestigetkellä on? Se on vaan niinku ragee täällä. Se sanoo tuota yhtä huonoksi ja just se ragee, että älkää nyt ragee, kun mulla on ollut huono päivä. Silloin ehkä ollut huono päivä, mutta se on hiki. Ja no silloin joka päivä huono päivä, joten sille ihan normipäivä. Multa puuttuu chestplate. Se on noin iso leveli. Miten noi oikeesti tuolla niinku kiusaa sitä prestigiä? Täällä on joku afki. Nyt mä jäin jumiin tonne kouluun. Ethän sinä enää rikot tuota keskijuttua. Tiedän, että sen on pakko olla lovi, mutta en mä viitti riskeerata. Täällä on vielä se prestigijätkäkin, niin ei oo hyvä, jos se tulee mun selkään, kun mä oon lovi. Siklutsannut. Let's go, GG. Mutta nyt vaihtuu ohjaimeen. Jos ette usko, mä voin vaikka pitää nuo päällä. Normaalisti mulla ei oo noita... Normaalisti mä en pitäisi noita tuolla päällä noita juttuja, jotka saa muuten F10 pois se päällä, mutta mä pidän en nyt senkin takia vähän tossa, että te näette, että mä pelaan oikeesti ohjaimella. Tää on niin outoa. Mitä? Mä oon niin paljon tottunut pelaan näppäimistöllä ja hiirellä. Ei, tää tuntuu niin tyhmälle. Oh my gosh. Let's go! Mutta puuttuu chestplate ja housut. Oh my gosh, miten mä oon näin hyvä? Miten mä oon näin hyvä?
Ei! Se lähti perään. Saiko se bännit? Mä ajattelinkin, että hei, oliko ton riitsi iso? Mä luulin, että mulla lagas, mutta se riitsi taisi olla isompi. Koska miksi se muuten vaan liivaisi? Ellei se saisi niinku bännejä. Voitti semmonen perli. Let's go! Tämä hotbar-järjestys on muuttunut siitä, kun mä viimeksi pelasin ohjaimella, koska mä vaihdoin sen semmoseen, joka on mun mielestä järkevämpi näppäimistöllä ja hiirellä. Ja tää ei oo mikään paras mun mielestä ohjaimelle kyllä. Mutta kun sitten se on hankala, jos mä rupeen käyttää sitä vanhaa taas, niin... Kuka en unohda mistä dropataan. Joku on mun takana. Kyllä mun bindeista tsohasta. Mä oon laittanut mun juoksun 4. Koska... Jos 4 nappihan normaalisti vie in-viivaan, mutta mä aloitin pelaan ohjaimella ennen kuin oli se, että default-asetuksena niin sprintti oli siitä, että mitä monissa muissakin peleissä, että painaa vasenta joystickia pohjaan. Mä haluan kokeilla Bedwarsia. Koska mä en oo paljon Bedwarsia pelannut ennen kuin vaihdoin näppäimistöön ja hiireen. Toivottavasti... Onneksi ei ollut hyvä PvP. Mä en ota niitten sänkyä, mä tarvitsen vaan nää. Nyt mä voin defendaa omaani. En pysty icebritkaamaan. Jaha, ja tuolta tulee jo heti jätkä. Nyt pitää päästä ton magentan baselle. Mä rikoin sen. Noin ei käytetä Fintsarkea. Tossa on ainakin lovi. Kivasti enderpearlas juuri tuohon viereen. Sitten testataan, pystynkö minä parkkouraan. Ei ehkä pitäisi yrittää skipata. Mä vedän vähän rennommin.
Ei, mä olisin päässyt jo mun enkan ohitte. Ohjaimella tokalla yrityksellä. Mä niinku unohdan kääntää kameraa vähän niinku alaviistoon, että mä näkisin edes missä mä hypin. Ihan hyvä, ihan hyvä. Ei. Tähän asti on mennyt aika hyvin, mutta nyt peli, joka on kaikki nopeudesta kiinni. Speed Builders. Mä olin Build Battle level 3 ennen kuin tää Speed Builder tuli. Tai siis silloin se oli kyllä Just Build. Tää pitäisi olla aika helppo. Noin. Ohjaimella tää on tosi hankalaa. Yes. Täytyy käyttää vähän eri taktiikoita. On jostain sen takia, että mä en pysty tekemään niin nopeita kameran liikkeitä. Näin. Miten mä tulin toiseksi? Tuo oli niin hidas. Mun pitää vaan käyttää Bedrockin ominaisuuksia. Ai, tulinko mä toiseksi taas? Mä tulin toiseksi. Nice. Mä oon hävinnyt. Nice. Mä oon muuten ihan helkkarin lähellä seuraavaa leveliä. Mä sain sen levelin. Let's go. Sitten totta kai Capture the Flagia. Tässä mä olin joskus max-leveli, kun se oli 20 se max-leveli. Ja silloin mä pelasin ohjaimella. Ja Empire oli mun grindimappi oikeesti. Miksi mä en voinut pleissata tossa blokkeja? Mut kikattiin. Tää on itse asiassa aivan helkkarin epälooginen loadout ohjaimelle, koska noi blokit on niin kaukana miekasta. Mä en pysty jostain syystä näppäimistöllä ja hiirellä pritkaan noin smoothisti tosta kohdasta. Ei. Nyt mä käytän mun OP-ohjaireitti, jos PvP-skillit ei riitä. Ja sua jahdataan. Ei!
You are not him. Mä voitin sen ohjaimella ja sen nimi on I am him. OG Strat ei, toi tekee kans sitä. OG Strat, jos PvP-taidot ei riitä. Please toimi. Mitä toi jäbä duunas? Ei! Ihpe! Miksi mä juoksen näin hitaasti silti? Please. Auttakaa. Auttakaa nyt saakeli. What? Mitä toi tekee? Kuinka joku on jo nyt? Kuka mua hittas? No Flakkurs olisi tullut juuri. Yes. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's. No, olenko vaihtavassa takaisin ohjaimeen? En. Minä siirryn takaisin näppäimistöön ja hiireen. Hei hei!